kukuluki. Mitä äijät, mikä buugi? Mä oon messis, mitä ikin tapahtuuki. Tosi äijät ei tanssi ne buugaa. Liikeet halus on wavy ja moonwalk. Päällä strobo, niin mä liikun kuin robotti. Mä oon näille mimeille kuin lottopotti. Hyvältä näyttää, vai mitä äijät? Mulla on tunne, että tänään on pääpäivä. Jengi kasaata saatiin. Hommat seis, kun me astutaan baariin. Lauma siirtyy, tiskin päätyy juuri. Meitä on nössällinen, johon kääntyy nupit. Piikki auki, joten säätyy rundit. Ei sit tainuttakaan turhaan jää hyykundit. Tänään lähtee, kun palkat tuli. Kato rankat duunit, vaatii rankat huvit. Ja vaikka alle vähän tankattukin, mä jigaan priimaa, en sattumiin. Mitä muijat, mikä buuki, hyvältä näyttää niinku kuuluukin. Nyt on kunnossa puitteet ja musiit ja mulla on taskut täykää tee. Mitä äijät, mikä buuki, mä oon messis, mitä ikin tapahtuukin. Se on varma, että tänään lähtee, ne ei pysty pysäyttää meitä. Mikä buugi? Kaikille kuuluu hyvää. Mielet ylhäällä, kuka ei tykkää kyttyrää. Olo vaan kevenee, näin koko yö nyt menee. Jalat ei pysy paikallaan, pää nyökyttelee. Viilikset kattoo, hipo ei pidä piilos en. Tuolla on tuttu, hei, tänne viitonne. Päällä kaikki, tietysti päälle viimoisen. Jos tarjoat viivoi, sanon kiitos en. Tässä on mun porukka, et poke torun taas. Et volumet alas, mun peitsit vaan korottaa. Kun on menomelun tuottaja, on tasan niin, et rähinä äijy voi tuottaa kato. Täällä juhli sun vuokrarahojen tuhlaava sijoita, itteeni tuosta kato. Mitä jengi tahtoo tääl, vedetään etkot, juhlat ja jatkot päälle. Mitä muijat, mikä buugi, hyvältä näyttää niinku kuuluukin. Nyt on kunnossa puitteet ja musiit ja mulla on taskut täynkää tee. Mitä äijät, mikä buugi, mä oon messis, mitä ikin tapahtuukin. Ja se on varma, et tänään lähtee, ne ei pysty pysäyttää meitä. Jos sulla on edes 5 euroa taskus, nosta kätes ilmaa ja huuda ho, ho. Se on E-L-A-I-S-O-H, legendaarinen Räinä show. Jos sulla on edes 5 euroa taskus, nosta kätes ilmaa ja huuda ho, ho. Se on E-L-A-I-S-O-H, legendaarinen Räinä show. Mitä muijat, mikä buugi, hyvältä näyttää niinku kuuluukin. Nyt on kunnossa puitteet ja musiit ja mulla on taskut täynkää tee. Mitä äijät, mikä buugi, mä messis, mitä ikin tapahtuukin. Ja se on varma, et tänään lähtee, ne ei pysty pysäyttämään meitä. Mitä muijat, mikä buugi, hyvältä näyttää niinku kuuluukin. Nyt on kunnossa puitteet ja musiit ja mulla...